mä oon vähän semmoinen kaveri, että mulla on niinku, se on niinku iskuvaimeni niin se, ne mun hermot, että mä kestän niinku semmoista natinaa ja kitinaa niinku pitkään, mutta sit kun se menee se, että joku ajaa niinku iskuvaimentimen pohjaan, niin sit se vaan niinku ikään kuin autosta lähtee pohjaan. Joo. No, me istumme sitten taksissa, minä etupenkillä, hihaton paita, muutamia tatuointeja, kalju vitutuksesta kieltäen siinä vieressä, 2 metriä, 100 kiloa, ja sitten perhe takana, ja yksi lapsista niin kuin aloittaa semmoisen tasaisen niin kuin semmoisen naputuksen, ja mä kuuntelen sitä aikani, ja sitten se vaan yhtäkkiä menee se vaimenin pohjaan. Oletko varma, että sä haluat kertoa tämän radiossa? Haluan. Ja nythän tietenkään, niin mä en voi tätä alkaa huutaa, siis, koska se lapsi istuu siellä takana viistosti, niin eihän mä nyt ala huutaa siihen taksin ikkunaan sitä, vaan mä alan huutaa sinne taaksepäin, jolloin todellisuudessa mä huunan sen täysin ventovieraan taksikuskin korvaan, joka on täysin kielitaidoton, ja mä aloitan sen niinku ihan, tiedätkö, kuin seinästä, niinku ilman mitään, ei mitään, tiedätkö, niinku alkusalaatteja, vaan suoraa pääruokaa. Ja ihan hirveet raivari. Ja mä tajusin jotenkin, koska hänen silmät tuli aavistuksen päästä ulos, että hän oletti, että mä siis kritisoin hänen ajotyyliänsä. Ja koska takapenkki meni saman tien, se oli niinku ihan niin kuin ne olisi ammuttu kuoliaksi, niin se on täydellinen hiljaisuus. Mutta mä jatkoin sitä huutamista, koska mä pääsin vauhtiin, jolloin tämä taksikuski edelleen oletti, että mä huudan hänelle. Joo. Ja hän mietti sitä, että pitääkö hän ajaa nyt kovempaa vai hiljempaa, se kokeili eri vaihtoehtoja. Ja tullaan hotellin siihen eteen, niin se oli siis, että onko sulle koskaan tullut taksikuski matkan jälkeen kädestä kiittämään? Mieti, se tuli, se Heba tuli sieltä taksista, otti mua kädestä, 2 kädellä, niin kuin mun käden sen käsien väliin ja sanoi, gracias. Siinä on sulle vähän niin kuin Gran Canaria. Oho. Todella Gran Canaria.